Oikein hyvää maanantai-aamua, kansalaiset. Joo, välillä yrittää paistaa aurinko ja välillä tulee vettä ja koko viime yön sato vettä ja kauheaa tuuli. Kerta kaikkiaan. 3 astetta on 0 yläpuolella ja joo, nytkin vähän ottaa tornitaloihin aurinko. Ja sitten ruvetaankin kahtamaan päivän nämä tärkeät jutut. Terveysaseman potilaita altistunut koronalle Vantaalla. 250 lasta karanteeniin Mikkelissä. Kouluja ja päiväkoteja suljetaan ympäri Suomea. Helsingissä pidetään auki. Tähän perustuu Helsingin päätös olla sulkematta kouluja. Haitat ovat suurempia kuin hyödyt, näin sanoo Jan Vapaavuori. Pienyrittäjien karmea koronaviikonloppu vei yöunot. Kaikki on ihan nollassa, no mitään tuosta. Pikkukunta taistelee koronaa vastaan hienolla tavalla. Ihmiset auttavat toisiaan naapuriapuringissä. Hallitus on löytämässä johtajuutensa koronakriisissä. Jonna sai burnoutin ja otti loparin. Nyt on oma firma ja kansainvälinen hitti. Järkevä ilmastoteko, onnittelu Sanna. Mitähän se nyt on tehnyt? Toivo ja Natja käyttävät huiman summan rahaa viikossa. Voi hyvää tavalle. Suomalainen kuvasi koronan tyhjentämää katua Marpellassa. Jumalauta, että jääkiekko ja valmentaja Antti Törmäsellä on koronavirus. Saksalaismedia. Trump yrittää ostaa koronarokotteen yksin oikeudella. Kannattaako patukalla laihduttaa? Ei. Oi, oi, oi. Koronahamstaraja puolusti vessapapereitaan puukolla Australiassa. Voi hyvää tavata. Maajussille morsian tulee taas. Saaralla ei ollut mitään tekemistä kotona. Läppäri lasin alusena. Friendik-näyttelijän julkaisemat kovat sai fanit huolestumaan. Joo, oh. Miksi Suomessa ei testata kaikkia koronaepäilyjä? En minä tiedä. Katso, kuulutko koronan riskiryhmään? No mehän kuulun. Mutta minut on pistetty sinne priorisoituvien, jotka priorisoidaan niin sinne listalle. Ai oi. Joo. Kukas tuo? Joo, joo. Hitonhauta lyö ällikällä. Jylhää ratkolaukua ei Suomi kohteeksi uskoisi. Kato, tässä hitohautakin iltalehti. Mulla on valtavasti kuvia ja on tehnyt videoita niistä. Oloksa on kuvannut ja... Joo. Kyllä minä sanon, että... Voi voi. Meiju joutui siirtämään tyttären synttärijuhlat. Vene myöntää karun tosiasian. MM-kisat joudutaan todennäköisesti perumaan. Joo. Kyllä. Oi hyvää tavata. Ei, ei sentään.
Nämä on niitä samoja paskoja, mitä on joka päivä teillä. Oi, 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 oi. Oliko tämä näin helppoa? Demokraattien piiden aikoo valita varapresidentikseen naisi. Hyvä. Mitähän se tuo Jetrokin tekee oikein työksi? Joo. Joo, joo. Joo, joo, kyllä. Noita epäjumalia ei kannata noterata miksikään. Oi, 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 oi. Joo, joo. Kyllä ne on veijareita nuo huijarit. Miehet sanovat tekemänsä koronatarkastusta. Veivät 2000 euroa. Voi helvetti, että kyllä tämä ihmiskunta on jotenkin tyhmä. Mitä enempi tullut tietoa ja kaikkia ohjeita, niin voi perkele, ne menee justiin päinvastoin. Joo. Ei täällä oikeastaan ole oikein tärkeitä juttuja enää ollenkaan. Voi hyvää tavata. Sanna Marin, hallitus pohtii uusia keinoja koronan hillitsemiseksi. Sanopas sinä nyt se, Sanna, että mitä varten, kun ne sanoo, että alu alkaa, että tämä on lievempi kuin tuo kausi-influenssa. Sano nyt tämän sinä oikein julkisesti, että niin, mikä se on se kupletin juoni. Kiitos. Joo. Kyllä. Kyllä tämä on kuninkaallisetkin välttävät kättelyä koronaviruksen vuoksi. Prinssi Charlesilla vaikeuksia muistaa kieltoa. Toivottavasti siitä ei tule Elisabetin jälkeen kuningasta. Trumpilla ei ole koronavirusta. Testitulos osoittautuu negatiiviseksi. Joo. Kyllä. Kyllä tämä sano, että tämä on. Jaa. Kyllä. Avoimet työpaikat. En minä, ei minua huita mulle töihin enää. Joo. Vantaalla suljettu terveysasema koronatapauksen takia. Mikkelissä kokonainen koulu karanteeni. Näin kertoo tämä toinen laatulehti IS. Koronavirus iskee tavalliseen elämään. Normaalin arjen viehätys valkenee vasta nyt, kun sitä ei enää ole. Oi, oi, oi. Kyllä. Sitten nämä
laatulehtien kommentaattorit, jotka kirjoittaa työkseen tuonne, niin kyllä ne vasta asiantuntijoita, voi perkele, että maailma sulkeutuu. Voi hyvää tavat. Maavi vaelsi Rooman autiotunnilla kadulla. Edessä poikkeuksellinen pääsiäinen. Joo. Jaha. Näin teet koronasiivouksen tehokkaasti. Martat kertovat, milloin desinfioivia aineita voi käyttää. Tulkkaapas ne Martat sitten tänne minun luona käymään. Tervetuloa. Ja minä näytän sitten tällä, miten minä toimin täällä omassa huusollissani. Ja onkokohan sen jälkeen päätänne. Joo. Se on semmoinen kanssa juttu, että minä ärsyttää, kun perkele, ne ei varmaan tajua, miten meikäläisen on toimittava. Se olisi yhtä läträämistä desinfiointiaineja kanssa jo. Joo. Oi voi, kyllä tämä on kanssa. Paavokin haluaa tulla politiikkaa uudelleen. Joo. Otetaan koronakriisissä Tanskasta mallia. Missä Suomen työmarkkinajärjestöt luuraavat, nyt kun koronakriisin hoito huutaa kolmikantaa? Joo, joo. Hollanti sulki kannabiskahvilat koronaviruksen vuoksi. Täälläkin oli ennen vanhaa koronapaari. Joo, siellä on hyvää ruoka. Ja sitten kaikki juopot kasautui myöskin sinne ja höynäsivät vessassa koko ajan. Ja sitten ne rupesi myyjät kahtamaan. Ja mikä on kupletin juoni? Ei sitä päästettykään enää sitten sinne vessaan. Kun ne tiesi, että siellä uskonveljet ottaa niinku tuota ryyppyjä pullosta. Kyllä. Voi helvetti. Kun ne tappeleet nyt monetkin tuolla Arabian ruokakauppias kypsyy vessapaperipaketeista riiteleviin asiakkaisiin. Kyllä täytyy sanoa, että niin ei ihmiskunta, ei ainakaan suomalaiset mitenkään ne järkityyppiä ole. Lukuun ottamatta minä ja Hentu Liisa. Voi voi. Voi voi. Kyllä se on, joo. Joo, joo. Eikä joutuu olemaan Floridassa huhtikuuhun saakka. Kohtasin ruokakaupassa sama suomalaisillekin tutun näy. Joo. Se vaan on siellä sitten, onko se huhtikuun vai toukokuun loppuun asti. Sitten tuo
Donald antaa sille luvan, että käypä Suomessa. Joo, joo. Näin korona moukaroi taloutta, lomautuksia, asiakaskatoa, kriisisuunnitelmia, jopa konkursseja. Kertokaa hyvät ihmiset jo minulle, että mikä siinä on tuossa koronassa? Kun se alun perin kuitenkin asiantuntija THL:n pamppukin saarnas siellä, että se on ihan tavallinen kausiflunssan kaltainen. Ja sitten se perkele pisti koko maailman sekaisin. Otapas tästä selvä. On tää kauheata kusetusta. Tää on hirveätä kusetusta, joo. Joo, joo. Tonnikalan myynti räjähti. Minulla ei ole tonnikalloa. Ei tajalla ole minkäänlaista. Kyllä se on sillä lailla, että vettä ja mannisen limppu. Ja sitten on kaksi isoa pakettia näkkileipää. Kyllä siellä nyt vähän aikaa niillä pärjää. Joo. Ei täälläkään ole tämän kummempaa. Tämä on yhtä helvetin koronata vaan. Koronaa. Mitä? Microsoftin selaimissa on ominaisuus, jota ei muilla ole. Se pitää kahtoa. Joo. Sekä vanhassa että uudessa ESCI-selaimissa ei ole tarpeen lukea verkkosivuja. Selain lukee ne. Microsoft teki juuri Windows 10 ESCIn selaimen melkoisen remontin konepelin alle ja vaihtoi sen moottorin samaan, jota Googlen Chrome-selain käyttää. Tästä huolimatta jo vanhassakin etkessä piili vähemmälle huomille jäänyt toiminto, josta on iloa monessa tilanteessa. Mille tahansa verkkosivulle, jolla on tekstiä, klikkaa sivun päällä hiiren kakkospainiketta ja valitse lue ääneen. Nyt Microsoftin naisääni alkaa lukea sinua tekstiä suomeksi. Samalla selaimen ylälaitaan ilmestyy palkki, josta lukemisen voi keskeyttää. Voit myös siirtää konelukijan edelliseen tai seuraavaan kappaleeseen. Voi hyvä tavato. Jos lukunopeus ei miellytä, voit painaa palkin oikeassa reunasta auki ääniasetukset. Sieltä voit hidastaa tai vauhdittaa lukemista ja myös vaihtaa äänen eri kielille. Englanniksi on myös saatavilla useita äänivaihtoja. Suomeksi on vain yksi Heidi. Kukahan Heidi se on? Tuttu ääni sillä ainakin on. Kone ei osaa lukea tekstiä, joka on esimerkiksi PDF-tiedostoa tai jotain kuvaa. Toiminnolle ei myöskään ole pikaa näppäitä, joten sen saa päälle vain hiirtä käyttämällä. Toiminnosta on hyötyä myös muille kuin esimerkiksi näkövammaisille. Pitkien tekstien lukeminen kirkkaalta näytöltä on omiaan rasittamaan silmiä, jolloin voi olla kätevää antaa koneen lukea sivut puolestasi. Oi voi, tämmöistä jossakin Tuomas on kirjoittanut. 10.2. Eikö, milloinko se tämä on tehnyt? Tämähän on ihan tuoretta kamaa. Joo. Vai Heili sieltä sitten paukuttaa tarinata? Joo. Kyllä. Voi voi. Joo. Joko ne loppu nuo koronajutut? Joo, mitäs nämä veijarit täällä sitten sanoo?
Oi. Ja bum, iski kiima-aika. Niin muuten iski. Meissä kiima-aika menee kyllä aivan hukkaan. Oo. Näin nämä veijarit tuolla sarjakuvassa. Joo. Onhan täällä. Koronavirus. Äänekosken lukio siirtyy etäopetukseen maanantain. Jaa, jaa. Joo, joo. Poke reagoi Äänekoskellakin ja siirtyy etäopetukseen myöskin. Voi hyvää tavato. Kyllä minä sanon, että on se aikamoinen tuo koronavirus, kun se pystyy pistämään ihan kuralle tämä yhteiskunta. Mutta kun ei vieläkään ole selvinnyt minulle, että niin, kun sen piti olla lievempi kuin tuo kausi-influenssa, niin pestäkää nyt jumalauta joku viisas tuonne kommenttia mulle. Joo. Eikö tätä tässä nyt ole jo 20 minuuttia ylite tätä puuta heinää nyt saarnannut tämä ukko. Joo. Ei muuta kuin koronavapaata maanantaita kaikille. Kyllä se siitä.